Siinä on nosturi, jetti on myynnissä. Pari tonnia voit ostaa, se on pikkuvikainen. Saat raikun mukaan, sekin maksaa jo melkein tonni. Tänään oli hyvä palaveripäivä. Ja hyvillä mielillä lähdetään kohti kautta 21 ja parempaan päin. Mutta laitetaan nyt vähän videoa, miten meidän viimeinen SM-osakilpailu meni. Ja sehän ei mennyt. Mut joo, tästä lisää. Tällä kertaa, kun se ei ole mustakin, niin se lähteminen niin vähän lähdetään taas 2 tuntia myöhemmin. Mut mennäänkö me? En tiedä. Todella toivon, että tulis talvi äkkiä. No. Pääsis tekemään tästä autosta sellaisen, kuin se on tarkoitettu. Ja paremmalla, kuin se ei ikinä ollutkaan. Muutama paikka, mitä vois parantaa. Mä en syönyt kuin 2 päivää mitään, mä rupeen kiukuttaa. Niko oli tää lauantai, mä söin lauantai viimeksi. Samilta vai keneltä mä kysyin, että mitä se maksaa, jos lähtee mukaan? Pitäis bensat ja tai jotain muita kuluja. Niko sanoi, että ei, hän niinku hoitaa ruoat ja kaikki. Niin mun mielestä se on hoitanut aika huonosti tuon ruokapuolen, kun se käy täällä kerran viikossa. Mikä tarkoittaa, että me syön kerran viikossa. Mä luulin, että se niinku ruokkii jatkuvasti meitä, että mä niinku teen sen autoon ja hoitaa tuon ruokapuolen. Ja no, tosiaan se käy täällä kerran viikossa aina lauantaisin. Lauantai on nykyään mun niinku lempipäivä. On karkkipäiviä lauantai, mulla on ruokapäivä. Moni kysyy, millä dietillä mä oon. Pesosen dietillä. Pam! Amu! Päässä kuulosti paremmin. Älä on makka pahoilla, mä en kuunnellut yhtään mitä sä sanoit. Mä vaan vastasin joo. Joo, selitä vaan. Mä lupaan, että mä en vieläkään kuuntele. Miten se meni makka se juttu? Kun mulla meni puolet ohjeesta ohi. Sä oot virolainen valemekaani. Ilman kun nää vehkeet hajoaa koko ajan. Oishan mullakin paljon helpompaa, jos mulla olisi joku 4 avustajaa, että rauhoittelee, että kyllä se pultti on. Niin ja 5 tekee se. 5 000 kilpailu. Se löydä YouTubesta video, ja tää ei oo korjattava. Sen kunneksi Silvia on valmis. Omaa kivaa. Kymmenelle. Miten tää menee aina tähän? Mä en niinku oikeesti ymmärrä. Mä en niin yritä, mutta aina tällaista. Mulla on niin paljon puheluita töistä, että mä en oo vaan voinut jättää niitä. Yrittäjän arka. Tai tää tästä vielä uuteen nousuun. Mut nyt ollaan täällä. Ehkä ei hitää harjoittelua. Joo, nyt ne voimaa. Sparty. Näet sä tästä rattoa? Ei varmaan mennyt vaan katot tonne suoraan heti perille asti. Tästä jos katot, niin sä näet kun paskana se on.
Noin paha on, mutta on sanonut näköinen ollut aina. Mä et ota tikkaa tuolta ja kiipä tikkaa. Joo, yritän vaan. Vielä. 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 Ylös ja starttiin. Meidän startti on kaput, rikki. Finito. Ei toimi. Voinko mäkin kokeilla, jos se mä auttais? Sen kasvaa suuret hampaat. Oota, mä kokeilen. Ei, tää on rikki vieläkin. Ei autta. Maaginen käsi ei auta. Ei. Tää on rikki. Tuohan tässä vielä aikaa kisoit. Oo. Tänään me korjattiin tää jo kerran. Uusi moottori. Mut ei tuu uusia rattaita. Se on rikki. Ja startti on rikki. Mitäs mä nyt sitten tein? Nyt se startti kyytiin ja vitun laukkaa opettamaan tai välittämään. Ei sillä ei ole mitään rahaa. Ha! Ei sillä ole sinä sen tiedä? Omistaaks sen puljun saa? Onks tietoa, että mistäs tommosia sitten? Stressilevel on aika kohdalla. Hammaskehän sen jälkeen, hammaskehän rattaa sen jälkeen. Jos sä katsot niitä startin kuviin, niin sä näet, että ainoastaan se ratas on paskana, mikä menee itse starttimoottoriin. Ne kaksi ratasta on syönyt itsensä paskaksi. Tai niinku toisensa. Okei. Okay. Haluut sä lisävaloja tähän? Tässä on pieni valoheiti ja joku diskopallo. Diskopallo ainakin voidaan järjestää. Jos siitä saa lisäpiste. Meillä on alustavalla. Haluatko nähdä? Ne on aika cool. Matti, sulla on kaapäri. Katsotaan kortti. Ypärä ja Hanssi, mä katsoin. Tuossa katsotaan kortti. Ypärä ja Hanssi, mä katsoin. Tuossa on alustavalla. Eikö se ole siisti? Saatiin kehon. Se oli verran. Pistä iso lussa. Kaksi vuotta ja ensimmäiset kerran. Iso lussa sinne lappuun. Kerrankin jotain positiivista. Joo. Kiitti. Ei otettu, mutta... Nyt on taas ripsi. Ensimmäinen. Velkaantumai ripsi. Komeet kylkiluut ei oo. Ootko innos? Velkaantumai. Mä en tos voi kettää kahvi. Ihan ite. Siinä on alkoa. Tää on kuka menee ykkösen, kuka menee kakkosen? Mä menen tähän minkä muuhun niin haluaa. Kaksi. Mitä? Tää on yllä iso kuoras. Aja. Nyt tehtiin elämän valinta. Joona kuorsaa niin kovaa. Hyvä makka. Tää on jopa nyt ehkä jopa hyvä. Tää on jopa jopa aito reaktio. Mitä helvettiä? Aito reaktio. On. Ei tää siis... Tää on melkein tämän vuoden paras. Vittu, missä vuoden sä oot saanut karkki? Ui. Marjan. Tää on vissiin ihan hyvä. Siinä ei ole paras. Ei oo ahas. Ei tarvitse olla edes kyykys. Tää on ihan jeppis. Eli huomenna kauden päätös. Driftin kilpailu. Nyt tultiin nukkumaan tähän liikenneympyrään. Nyt katsoa mitä täällä tapahtuu. Tää? Mitä? Niin. Mä ajattelen niinko huoneessa sauna. Tos kadun toisella puolella. Oikeesti? Mm. No miksei meillä? No sä oot varmaan säästänyt siitä. Niin. Tää on joku hinnat alkaa malli. Tässä sen näkee. Näkee, ketkä pärjää. Oi, nakkes viiti. No, hyvän kokonaan. Mm.
otamme saunaan siis jossain seuraavassa jaksossa. Nyt mennään näillä. Hyvää yötä. Kisa-aamu. Huone oli ihan mukava. Nyt paikan päällä. Tästä lähtee driftingin kauden päätöskisa. Hieno oli yösi. Saavuttiin nyt tänne kisapaikalle ja meillä tosiaan hajosi tossa startti ja nyt tässä ei ota muuta kuin vetästä autokäyntiin. Vähän ollaan täällä pesämään meidän kuskikuvaa video pitää saada kisaa ja ajaa auto lämpimään. Me ei osaa, mutta meidän kuskikuvaa video. Mä oon pitänyt saada ottaa kamera ylös. Kun auto liikkuu, kytkin ylös. Mitä sä teet? Painaa virrat päälle. Älä starttaa. Älä vielä. Älä näe sitä, missä se on se... En mä kato vaan, kun siis sä teit tälleen näin. Mä luulin, että sä koitit kaivaa jotain sieltä. Mä etin sitä virtanappia. Joo joo. Kunhan noi ajat nyt vaan alkais tosta. Lämmittelen rekkoja! Thank you.
No kun se, jät, se kulmassa pysähtyy toi keula sinne. Se spinnaa, kun menee isossa kulmassa. Me ei siksi soitaan kattoo, mitä muuta jää. Niko hiekkalaatikko. No ja sehän olikin se renkaan vaihto siinä. Tuomarina, niin se oli kattonut mitä tossa on käynyt. Ja kysyt, onko sun löysät jouset siellä keulassa. Ja että jos sä nostat kaasua ja se spinnaa, niin se tarkoittaa sitä, että se keventää niinku liikaa tonne keulaa sitä ja perä lähtee irti, niinku, että se paino siirtyy liikaa keulaa. Mitäs sellainen variaatio, että hidastaa ton takaiskarin ulos jousto? Sit se ei heitä sitä, vaan se nousee. No esimerkiksi. Tai jos se hidastaa, niin se jää sinne. Jos sä oot tullut tälleen näin, sulla on tässä näin kaasu pois, niin se pomppaisi ylös. Jos sä teet sen hitaalle, niin se nousee hitaalle. Joo, mutta saadaan me sen jäykäksi. Edelleen niinku, kun tämähän on ollut koko kesänä niinku ollut tätä ongelmaa. Ei mä mitään jäykkää. Ei kun mitataan nyt ensin noin pyörän kulmat, sitten ruvetaan sääntämään. Sä oot mekaanikko, seuraa mitä tää tapahtuu. Mä haluut sen mä tuun tekee jotain. No. Nimenomaan. No mitä sä haluut tee? Haluutko mä laitan sulle nippu sitten? Mä saan tän. Mä oon käsin kirjoittanut paljon muutakin, mä en viitti kaikkea kertoa. Ei oo paskapuhe.
Harmittaa, kun ei osaa ajaa edelleenkään. Kokeile tuu! Vakaaja! Kiristit sä vakaaja? Se teki jo. Se heiluu vielä. Vakaaja teki jo. Ota olkaa, kun toi paska noin pitäis simpata uudet. Mikäs tota on Nikon tilanne Sammyn mielestä? Isompaa hangaa. Mentaalipuolella vaan. No mentaalipuolestakin voidaan ruveta puhumaan. Tarjoako Illu Ilpon tulla sinne melkein mentaalipuolelle höpöttää? Joo. No. Hyvin. Jotain vitun vaan. Jotain tarvitsis tehdä. Pistäkää se 0.8. Se on uusi asfaltti muutenkin. Niin, mä oon sanonut koko päivän. Onks sä samaa mieltä 0.8 paineella mentäs? Mentäs kahden ison paha. Kausi oli tässä. Näihin kuviin. No nyt oli mielenkiintoinen puhelu. Mä soitin yhdelle kuljettajalle äsken, koska mä mietin, että Findrift tarvii uuden kuljettajan. Minun lisäksi tietysti. En mä lähde kulumallakaan pois. Ehkä joskus, mutta ei vielä. Mä soitin yhdelle kuljettajalle, ajaako hän ensi vuonna Findriftin väreissä. Ja kuka tää kuljettaja on? Arvaat. Laita kommentteihin. Näin. Nyt on saatu kaikki sopimusasiat kuntoon ja ollaan samalla sivulla tässä tulevasta kaudesta 2021 ja hyvällä pähinällä. Nyt mä ajankin tässä kiireesti tonne tallille, tai siis rajoitusten mukaan tietysti ajelen tossa Hollolaan. Siellä on yksi fanitapaaminen vielä tällä iltaa, että kyllä tää on kiireinen päivä. Kiireinen päivä, mutta aiheesta lisää. No niin, meillä on täällä tämmönen fanitapaaminen. Mä sain tämmösen hienon kortin. Ja käydään katsoa, kun meillä on ollut tässä puheenaiheena tää kuskijulkaistus, mikä tehdään tuossa 27. päivä 11. Niin ihan pientä esimakua, että minkälainen tämä tuleva kausi, niin mitä se tuo tullessaan? Onko sulla minkälaisia tavoitteita ensi vuodelle? On toinen mönkiä. Ai toinen mönkiä. Meinaat hankkia. Minkä värinen se toinen mönkiä voi sun? Varmaan joku musta. Musta mönkiä. Mä voin laittaa sen tähän näin. Mitäs sä meinaat isoin tehdä? Meinaatko sä ajaa driftingiä? Meinaat. Milläs autolla sä halusit ajaa? Mä se ajaa jollain mustalla autolla. Mustalla autolla? Voiko siinä olla kuvioita? Voi siinä jotain tarviikin olla, mutta... Minkäs merkkinen se on se musta auto? Mä sillä muista. Oo. Haluatko sä laittaa turvavyöt päälle? Tai noin turvavyöt kiinni? En tarvi. Ai ei tarvi. No nyt kun tää ei liiku, niin ei tarvi. Sitten jos liikkuu, niin sit pitää laittaa turvavyöt aina. Nyt me ei voida laittaa tää oikein käyntiinkään, kun meillä on huoltotoimenpiteet kesken, niin se on sitten kesän hommia ne käynnistysjutskat. Onks vähän puretun näköinen, kun ei oviakaan tässä? On se vähän. No on se kyllä vähän, joo. Haluatko käydä katsoa tuota toista autoa? Mikä on tuossa nosturilla? Voisin käydä. No joo. Ei tarvitse laittaa käyntiin. No ei, nyt ei voi laittaa käyntiin, kun nämä on vähän niin kuin talviteloilla, niin laitetaan sitten keväällä nämä käyntiin. Nämä pärisee aika paljon. Ei nyt tarvitse kyllä pistää käyntiin. No ei.
Sitten kun huolletaan, niin silloin ei tarvitse laittaa käyntiin. Mm, se on just näin, eikä melkein. Mitäs sitten? Voidaan katsoa ilmanpaineet. Katsotaanko? Tuolta alta. Osaatko katsoa? Osaan. No katsotaan ilmanpaineet. Herran aika. On se hyvä, että me saatiin ammattilainen tänne neuvomaan, niin muistetaan katsoa ne ilmanpaineet kanssa. Että joskus näissä pitää käyttää ulkopuolista konsulttia ja nythän me sellainen ollaan tänne saatu. No, miltä ne ilmanpaineet näyttää? Aika hyvältä. Ai, siellä on hyvät ilmanpaineet. Katsotaan sulta edessä vielä. No niin. Ei, kun tuo jousi on ihan... Ei vitsi, pitääkö sekin vaihtaa? Joutuu. Voi ei. Aika kalliiksi tulee tää huolto. Joutuu ostaa toinen. Eihän. Ai koko auto? Ei, kun koko... Joutuu vaan ostaa se jousi, ei auto. Aa, no hyvä. Mä luulin, että koko auto pitää ostaa uusi. Olinpa ei pahassu. Ei rahakään. No ei todellakaan olisi rahaa ostaa uutta autoa. Mulla on jo kaksi autoa. Ne on kolmatta rahaa ostaa. Mut... Hyvä, että ton saa pelkästään, ei tarvi vaihtaa autoa. No niinpä. Fiuh. Selvittiin vähällä. Niin. Oli se hyvä, että tulit neuvomaan. Mä olin jo myymässä koko autoa. Ensin se oli näin. Nyt on kausi 2020 ajettu. Ei ollut mikään menestykäs vuosi ja hyvä, että tää kausi on ohi. Me käytiin tänään palveri, käytiin 2020 läpi, onnistumiset ja failsit. Epäonnistumisia oli meikäläisen kuuppa, tarvitaan toinen kuljettaja, tarvitaan spotteri, testiä tarvitaan tosi paljon, eli testiajamista, auton säätöä, kaikkea vaaditaan. Oli kaksi sarjaa, mitä jättiin, ensi vuonna jätetään vain yhtä sarjaa, keskitytään yhteen sarjaan. Asiakaskyydityksiä tehtiin kisoissa, niitä ei enää tehdä. Eli niillä on omat päivät harjoituspäivinä ehkä edellisenä päivänä, mutta ei enää kisapäivänä. Organisointi meni vituiksi, majoitukset meni vähän vituiksi, niiden varaaminen, kaikkea tuommoista. Onnistumisia oli tiimityöskentely ja tiimityöskentely nimenomaan kisoissa, se toimi hienosti. Ryhmähenki, se oli hyvä, koko ajan ollut hyvä. Autosta ollaan opiskeltu paljon. Se on ollut hieno asia. Medianäkyvyys on ollut hyvä. Aikataulut on mennyt parempaan suuntaan ja sitten pojille niin se juttukin se tunkki. Tunkki saatiin. Nyt meillä on tossa kauden tavoitteet. 21 voittoja. Niitä lähdetään hakemaan. Podiumsijoja, niitä lähdetään hakemaan. Kaasupohjaa. Sitten on tämmönen. Jukka Kilpinen. 2021. Jukka Kilpinen ajaa Findrift tallissa. Aivan. Makke. Onko vielä ensi vuonna ajos? Ei tiedä vielä. Yritetään saada kiireveksi. Silviaa täytyy saada lisää voimaa. Läsnäoloa jätkille tallille. Järjestetään vähän aktiivipäiviä. Ja sitten varmaan pitäisi vähän videoa kanssa tehdä, että te haluatte nähdä, mitä me kaikkea touhutaan. Otetaan julkiksiin mukaan videoille. Patane. Patanehan kävi tossa. Yhdellä videolla käykää tsiikassa video. Mainosta meidän tiimille me tarvitaan, hypeä me tarvitaan, kannattavia kyyditystyspäiviä me tarvitaan, että tämä homma pyörii. Järjestetäänkö me yksi oma kisa joskus? Varmasti tulevaisuudessa, onko se ensi vuonna, ei vielä tiedetä. Tämä talli kuntoon, tämä pitäisi olla kuntoon tämä talli. Tilat, systeemit, pikkuhiljaa ollaan kehitetty koko ajan parempaa suuntaa. Työkalut, me tarvitaan työkalusponsseja, eli ottakaa yhteyttä videoihin tai Facebookiin tai sähköpostiin niko@findrift.com tarjouksia sinne. Kisaramut pitää laittaa yhteen nurkkaukseen, tonne täytyy tehdä sinne oma paikka.
Sitten tosiaan taas SM-sarja ja ulkomaille sitten kun eka podiumpaikka tulee tossa sarjassa. Siinä sopimuksessa on aavistuksen vielä tulkinnan varaa. Kirjastokortti. Mä oon sellaista. Minkä tässä valtaosaajasta istutaan paikallaan lainapissa moottori käydessä ja se itse ajo suorite on aika lyhyt. Otetaan tosta. Eli siinä otatte huomioon ihan myös niinku tommoset. Niin. Sitten täällä on tota noin, niin puhuttiin jo tosta bensapuolesta, eli siellä on vakiotankki. Sen mä huomasin ihan itse. Ja tota, sitten siinä on toi kerääjä säiliö. Ja... Joo, tuolta se tulee ja tuonne se menee. Aivan, se on hyvin kiteytetty. Se on, että... Joo. Eli siellä tosiaan... Haluatko me tietää muuta? That's about it. Sitten radalle. Se on aika lailla valmis siinä vaiheessa. Joo, se on aika hässäkän näköinen systeemi ja hässäkkähän se on. Ja siinä on periaatteessa pari juttua, mitä olisi voinut jättää vähemmällekin. Periaatteessa yksi pumppu olisi riittänyt. Halusin laittaa kaksi pumppua ihan varmuuden vuoksi. Siinä on niin reserviä sitten, jos toinen pumppu vaikka mykkeneekin jostain syystä. Mitkä pumput? Autossa on turvakaaret ja näistä sitten tulee kehityksestä ja suunnittelusta ja toteutuksesta. Ja toteutuksesta enää ei tule mitään niin kuin videomateriaalia ainakaan mun kuvaamana. Jos löytyy jotain videomateriaalia, sitä voidaan käyttää, mutta niin kuin, katsotaan mitä materiaalia me saadaan siihen. Aikaisesti tehdään siitä ihan niin ohjaistava jakso sitten tuleville sukupolville, että miten rakentaa turvakaaret drifting-autoon. Mutta siitä sitten tuonempana lisää. Tästä tulee aina niin teenäistä, kun ottaa niin kuin se, että nyt haastatellaan, niin ei tästä vaan niin kuin tuu mitään. Että eli... Niin kummalla on teenäistä haastateltavalla haastattelijalla? No ihan kummallakin. Niin, tämä on niin kuin se, että miten saat niin kuin, ota lappu ja sitten rupeaa, mietin, että mitäköhän kaikkea pitäisi kysyä. Ja... Eli no, jos lähdetään niin kuin tälleen, mitä mä nyt muistelin tästä aiheesta, että et mä oon kuullut, että te olette rakentanut täällä tallissa niin kuin uutta autoa ja ilmeisesti... ajatuksena, että ensi vuonna ajetaan SM-sarjaa. Kyllä. Onko sä ajanut aikaisemmin kilpaa? Kyllä, 2000. Mä kysyin jätkiltä, että tiedättekö te tämmöstä sälliä, kun Jukka Kilpinen. Niin, sitten Ahvenistolla toi Åkermanin Janne oli ajamassa sun kanssa, olisiko ollut finaalissa. Se oli se striitti 2010. Just näin. Ja niin kaveri vasta, mitä mieleen? No kaveri tulee rokseilla sinne ja vetää kaikkiin päihin ja sitten se lähtee menee. Et mikä ei jää, tulee vaan tänne ja voittaa ja lähtee pois ja tosta vaan. Joo, se oli 2010 selkeästi, joo. Eikä ollut krokset, oli sandaalit. Aivan, ihan. Keep your head on tight, unknown brain in mind, me baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got.